No joo, hyvää iltaa. Meinaisikin päästä vähän yllättämään. Meillä onkin näköjään suomalaista CS tällä tarjolla. Luotin liikaa taas HLTV-aikatauluihin, mutta se, mikä tässä nyt on opittu, niin eihän koskaan näissä turnauksissa aikataulut pidä paikkaansa. Ja nyt mennäänkin sitten jo 3D Max VP-matsiin. Ja joo, minä olen Jaakko Palvala, mun seurana on taas täällä Topi Rajavuori, meidän asiantuntijakommentaattori. Ja nyt sitten mennäänkin jo tässä aika kovaa vauhtia pistolikierrosta. Katsotaan mitä 3D Maxin pelaajat täällä nyt saa aikaiseksi. Siellä on aika hyvä B-pito kyllä nyt VP-pelaajilla, mutta onko riittävä, niin se on toinen kysymys. Siinä 3D Max melkein saa pommin alas, mutta ei nyt ihan onnistu kuitenkaan Natust yksinään 3 kaveria vastaan, sillä kun Xarte tippuu ja pudottaa pommin mukavasti siihen keskelle B-saittia. Ja tosiaan Overpass nyt tää mappi, mitä tässä pelataan. Se nyt varmaan kaikki tässä onnistuu jo päättelemään. Mutta joo, ei siitä Natu nyt saa sitten snaksia, eikä ne on pudotettua. Tippuu ite ja tästä nyt sitten kierros Virtus Prolle, joka ei mitenkään yllättäen vei CT:lle nyt pistolikierrokseen. Topi, mitä ootat tältä matsilta? Aika jännä nähdä, että 3D Max en ole kyllä kauheasti nähnyt pelaava Overpass, ja toisaalta Virtus Pro Overpass on heidän yksi vahvimmista mapeista, että sinänsä jännä nähdä, että nyt on kyllä 3D Maxilla ainakin haastetta, jos ei muuta, että nyt on hyvä sitten katsoa, että minkälainen se on tän jengin nykyinen taso sitten oikeesti on. Joo, ja eihän tää nyt mikään helpoin mahdollinen vastus ole kyllä ensimmäiseen peliin. Et Virtus Pro nyt kuitenkin kotiyleisönsä eessä varsinkin, ja edellisen vuoden Katowice-turnauksen voittajana ehdottomasti yhtenä niistä 4 suuresta CS-joukkueesta, CS-organisaatiosta, niin on kyllä harvinaisen paha vastus, mutta kyllähän tässä 3D Maxilla kaikki mahdollisuudet on yllätysvoittoon, varsinkin tälleen Best of One-formaatissa pelattaessa. Sitä ennen pitäisi saada vähän rundeja. Natu ottaa sitä nyt Tekkenen tiputtaa Snaxiin, ja se on ihan hyvä alku. VP lähtee nyt tosin kierrättää sitten kaikkia kavereitaan sinne kohti A-saittia. Neo ja Passa oottelee. Passa siinä kivasti Scoutin kanssa, ottaa siitä pari fragia. Itse asiassa 2+1. Disturbedi ja Stondesen sijaan meinaa saada siinä tasin ja ne on pudotettua, mutta ei ihan onnistu, jää parista HP:stä kiinni ja siitä nyt sitten kierros VP:lle. Joo, tosi tiukka, että siinä oli tosi lähellä, ettei 3D Max olisi saanut kleerattua ihan kokonaista asaitteista, oltais oltu hyvissä mahdollisuudessa viiässä koko kierros. Vähän harmi, että ei saanut siinä pommia alas, mutta ihan hyvin saatiin noita aseita ja nyt vielä yksi säästö ja sitten pystytäänkin ostamaan ihan täysin. Ja tällainen ihan tyyli ja täyssäästö, siellä on, no joo, 3 kaverilla P250, nyt pitää saada pikkasen vahinkoa aikaiseksi. No, muihinkin kuin omiin. Täällä tuntuu, että 3D Maxen lähinnä perustaa tai panostaa tähän omia ampumiseen, mutta sieltä tippuu pialle nyt kuitenkin. Taas kuittaa kuitenkin nopeasti sitten Koronen ja Natun. Ja aika kliini anti-eko VPn pelaajilta. Joo, ei mitään suurempia ongelmia siinä. Ja nyt sitten nähdään, että hyvä olisi 3D Maxi heti alkuun ruveta ottamaan niitä kierroksia, ettei VP saa semmoista omaa momentumia, koska silloin kun se on päällä, niin VP kyllä on tosi vahva tiimi. No nyt 3D Maxin pelaajilla on pyssyt ja aika jännää tää VPn pelityyli. Nyt sieltä 2 kaveria puskee tuolta linkistä portaita alas ja 2 kaveria puskee aalta syvälle ja nyt sitten jos saatais se B-saitti haltuun, niin tää olisi kyllä ihan mahtava homma suomalaisittain, mutta siitä Natu vähän porailee tasia sieltä savuista läpi, vähän lisää poraa vielä tasia sieltä savuista läpi. Natulla on nyt on kunnarit kohillaan, että hyvin näkee noilla näköä parantavilla laseilla. Sieltä Stonde ottaa nyt sit tasin sieltä, joka lähti kiertää sinne ylöspäin, niin ottaa Stonde sieltä pois ja nyt tippuu Snaxi ja nyt olisi hyvät mahdollisuudet 3D Maxille lähteä kova tonne B-saitille, jos Natu ei täällä yrittäisi grillata omia joukkojen jäseniä. Pieni hidaste siinä. Ja nyt pitää pelata vaan järkevästi, että 2 miehen ylivoiman pitää saada treidattua kaikki tapat. Ja nyt Natu ottaa hyvin tärkeän tosta viallista ja nyt lähdetään vissiin Savuilasta teille päin. Joo, siellä on nyt, onko siellä kerinnyt jo molemmat kaverit kiertää. Neo tuli nyt sieltä ylhäältä vastaan ja Passa ottaa siinä kanssa ja Passa on itse asiassa savussa nyt. Xarte tiputtaa Neo, mutta mitä tekee Passa?
yksinään siinä on Xarten pudottaa, eikä saa pommia vissiin 3D siinä kiinni lopulta, mutta ei siinä nyt kuitenkaan passa nyt ihan älyttömästi vahinkoa saanut aikaa. 3D Maxilla tosi hyvä kierros siihen väliin. Kyllä tää näyttää ihan hyvältä. Ja hyvin rauhassa saatiin treidattua ja otettua nämä entryt ja sitten pakkakasa ja mentiin yhdelle saitille. Ja nyt on tärkeää, että ei annettu VPlle yhtään niinku pankkia, että pystytään pitää kurissa. Että nyt se on CT käyttänyt koko pankkisa ja nyt olisi tähän väliin voitto, niin sitten saatais tää rundin arvoon monta rundia. Nyt ei VP lähde mitenkään mielipuolisesti puskemaan tuolta ahan päältä tai yläkautta. Siellä nyt sitten spotataan yksi mies, taitaa olla passa Scoutin kanssa. No joo, eihän siinä mitään. Kyllähän tälläkin voi vahinkoa saada aikaa. Siitä ei kuitenkaan onnistu. Xarte ottaa siitä hyvän fragin. Xarte tiputtaa passan pään siitä nopeasti pois ja nyt sitten vaan 3D Max rauhallisesti pelaa. Tässä Xarte ja Stonde jonkin aikaa miettii, että mihin päin tästä nyt edes lähdetään. Lähdetäänkö puskemaan edes tonne Aalle päin, onko se mielekästä? No Stonde heittää sinne Scoutin nyt pois ensin. Olettaa tietysti, ettei VP:llä ehkä enempää pyssyjä ois, mutta katsotaan nyt miten 3D Max tän tästä hoitaa. Siinä on VP:n pelaat kyllä pystynyt sniikkailemaan lähelle Snacksia. Ne on hiipinyt siihen, mutta Koron hoitaa Neon pois päiväjärjestyksestä. Snaksi vielä siinä vessoilla. Onnistuu siitä molemmat suomalaiset pudottaa. Vähän hankala paikka nyt taas 3D Maxille. Nyt se Snax ja pommitarvitse nopeasti. Joo. No, kuka sieltä tulee? Disturber. Yrittää Snaxia sieltä hakea. Ottaa siinä, kaveri hyppii ylös alas ja sitten Snaxi ottaa sitä triplan tiputtaa Xarte vielä perään. Ei mitenkään kauhean hyvä homma suomalaista. Nyt sit Byali siellä, tai Biali, ottelee pankissa. Taneli saa plantin kiinni ja nyt sit vaan 1v1. Tää olisi kyllä tärkeetä viiä. Ja molemmat melkein täysillä heloilla. No okei, Disturber puolella tippuu siihen aika nopeasti Bialille ja Biali hoitaa homman kotiin. Joo, Snacks pelasi siellä erittäin hyvin, että käytti noita tommoista pientä aluetta hyväksi ja saisin monta 1v1 ja sitä kautta sai ton pommin pidettyä tuossa tarvittavan kauan ja sai sieltä kaksi kaatoa ja sitä kautta mahdollisesti VPlle 1v1 ja siitä sitten Biali hyvä klutsi. Ja nyt on 3D Max taas sitten säästön edessä, paitsi että eipä taida säästää, ostelee siellä pyssyä kaikille. Tondekin saa lopulta avin siinä. En tiedä, onko siinä Natulla nyt sit mitään Tekkeniä ihmeellisempää tarjolla. Ei ilmeisesti. Yhdellä T-kysillä mennään sitten. Stondelle saatiin avi ja nyt lähdetään tätä kautta rakentaa tätä kierrosta. Paljon muuten käyttää 3D Maxin kaverit näitä radiokomentoja, kuuluu näin kaikki. Täytyy varmaan laittaa seuraavaksi toi radiokomennot pois tuolta. Kuuluu nää Rothschild-tätit täällä. Mut joo, eihän siinä mitään. Se on oikein hyvä tapa kommunikoida. VP muuttaa muuten tosi paljon tätä pelityyliä jatkuvasti. Ihan eri tavalla pelaa tätä puolustusta kierrokselta. Joo, yrittää mukautua siihen, miten 3D Max. 3D Max tykkää ottaa linkkialuetta haltuun, ovialuetta. Puskee sinne 3 miehellä heti tuossa rundin alussa. Ja VP antaa sen kyllä 3D Maxille, mutta pitää sitten nämä saitit vähän tiukemmin lukossa. Joo, Neo spottaa sen Disturberin, tiputtaa 11 HP:seen ja nyt sitten Natu vaihtaa siinä kaverin kanssa pyssyä, ottaa Disturberin AK, ettei nyt vahingossakaan sitten menetä yhtään ylimääräisiä pyssyjä ja heittää oman Tekkenisä siinä Tanelille sitten. Ja nyt sitten lähdetään B-saittiin kohti. Neo spottasi siinä 4 pelaajaa ja nyt on VP:llä rotate ajoissa. Juu, ja nopeastihan siinä kyllä 3D Maxin pelaajat sulaa. Ei saada Neokaan loput siinä pudotettua, ne ottaa tuplan passa kanssa. 2 fragia ja sieltä varmaan saadaan Stonde Navikin pelastettua, kyllä juuri näin. Joo, että Neo siinä hyppäs ton muuri ylittä ja näki siellä lätäkössä, että siellä oli spottas vissiin 3-4 tyyppiä ja sen jälkeen VP sai saman tien rotata ja sitten siellä saatilla olikin jo 3-4 vastassa ja sillä on tosi vaikea tulla tänne päälle. Ja nyt taas 3D Max säästökierroksen eessä. Nyt tarvii tän kierroksen jälkeen viimeistään ruveta sitten niitä rundeja vähän keräämään, et ei voi ihan 12-3 päästään VP:lle tällaisessa kartassa, on niin vaarallinen joukkue kuitenkin. Ja
hyvin kyllä VP muuttaa tätä pelityyliä. Nyt on taas 3 kaveria sillä A-nurkilla, että mukautuu. Tietysti kohtuullisen aggressiivisesti hakee myös sitä infoa, että missä 3D Maxin pelaajat liikkuu, mutta sitten tietää, ettei jossain olla, niin sitten lähdetään kierrättää pelaajia sinne päin. Toimii kyllä hyvin tällaisessa kartassa, ainakin 3D Maxia vastaan. Joo, että tässä pystyy vähän riskilläkin stäkkäämään, koska noin rotatet on niin nopeita tehdä pommipaikkoja välillä, niin se, että pystyy välillä vähän riskillä rotateen siinä alussa enemmän toiselle pommipaikalle. Nyt sit Passa Avin kanssa oottelee, että milloin kurkkais suomalainen jostain ei näy vielä missään. Ei sieltä Natu eikä Stonde kurkkaa kohta, kun tosta vähän kurkkaa, niin siinä Passa spottaa 4 kaveria, ottaa 2 siitä nopeasti. Nyt sit missaa Natu. Ja ei saa Disturberia siitä pudotettua, mutta Neo ja Snax tulee apuun ja pelastaa Passan ja sen Avin sieltä. Joo, ei mitään ihmeellistä, aika normia antieko, että näin siinä paljon 3D Maxilla on tehtävissä tossa vaiheessa, mutta nyt sitten taas ostorundia. Pikkuhiljaa tärkeä olisi taas ruveta viemään näitä rundeja tosiaan. Vaikea muuten mappi pelata tää Overpass niin ekorundeilla, varsinkin jos pelkällä Glockilla pelaa, niin kun on niin avoimia nämä entryt näille saiteille. Et oikeastaan tää B olisi ainoa vaihtoehto, ja silloinkin kun tuut Monsterista tai tosta mutkan kautta, niin silti tullaan niin avoimelle heti siinä. Kun päästään tosta pienestä choke pointista läpi, niin vaikea pelata säästökierroksilla, mutta joo. Nyt sit Disturberi lurkkailee täällä puolella, ammuskelee vähän piknikillä ilmapalloja ja nyt sitten lähtee 3D Max kuitenkin rakentaa tätä peliä tänne B:n puolelle. Hetken aikaa vielä tässä himmailee ja oottelee, että jos sieltä vaikka joku puolelaista näyttäisi päätään pikkasen huonosta paikasta. Disturberi nyt sitten tässä narinan luona. Siinä taas on siinä lätäkössä ja onnistuu Disturberin pudottaa sieltä. Nyt Natu sit kärisee siihen Neon grilliin hyvin nopeasti ja nyt sit Biaali tippuu kuitenkin siinä koronille. Tai Stonde sen fragin siitä itse asiassa ottaa nyt sitten 4v3 3D Maxi. Täytyy saada tästä saitti nopeasti tyhjennettyä. Xarte tiputtaa Neo, se on ihan hyvä alku. Passa tulee kuitenkin Avin kanssa ja Xarte tiputtaa senkin siitä. Nyt siis Stonde ja Xarte kahdestaan Snaxi ja Tasi vastaan. Tää olisi nyt voitettava. Ihan kaikki mahdollisuudet on olemassa, mutta nyt sitten Snax tulee sieltä tiputtaa Stonden, tiputtaa Xarten ja eipä siinä sitten sen enempää. Joo, hyvä spray control Snaxilta ja hyvä retakeikki, että hyvin sai 3D Max saitin haltuun, mutta sitten ei oikein pystytty pitämään sitä enää sen jälkeen, että ei ollut oikein savuja eikä mitään, millä olisi saatu vähän hidastettua CT:n tuloa ja kuitenkin melko helpot saitit retakeaa sillä jos ollaan 2v2 tilanteessa ja terroristeilla ei sitten ole enää mitään kamuja jäljellä. Ja nyt on 3D Max vähän selkäseinää vasten tässä kohtaa. Force osto, no joo. Ei kai siinä. Xartelle saadaan se AK. Xarte, joka on nyt ehkä kuitenkin 3D Maxin pelaajista tässä nyt parhaiten esiintynyt, niin ihan hyvä valinta. Nyt vaan tarvii saada sitten jotain aikaa, siellä tulee molotovia ja savua niin paljon vastaan, että nyt sitten jotain pitäisi tapahtua tässä kohtaa. Xarte sieltä viimeisenä itse asiassa tulee, sillä yritetään nyt Tekkeneillä ottaa saittiin haltuun ja tässä on lopputulos, 3 kaveria putoaa nopeasti. Nyt Xarte tiputtaa taas passin sieltä ylhäällä yllitä, mutta sitten Yali tulee ja siivoo sitten Disturbedin ja Xarten siitä pois, selvii 1 HP:lla 3 tapolla tosta. Joo, että kyllä tässä pikkuhiljaa rupeaa näkyy se, että Overpass vieläkin aika CT-painotteinen ja varsinkin kun pelataan jotain tämän tyylistä joukkoita vastaan kuin VP, joka on todella tasokas, niin kyllä tässä vähän näkyy tasoeroja tietty se, että CT-painotteinen mappi. Mutta 3D Max olisi nyt tärkeää saada muutama terrundi, että sitten CT-puolella olisi vähän pelivaraa kuitenkin. Katsotaan miten käytännössä se onnistuu. Siellä on Biaali nyt sitten Disturbedin vastassa. Passa tiputtaa sieltä kanssa Stonden nyt nopeasti. Ja heikostihan se lähtee käyntiin. 8-1 tilanteeseen tosiaan VP on saanut itse sen hinattua nyt. Snax pudottaa koroni sieltä ja nihkeä paikka Stondella ja Natulla tässä kohtaa. Natu tiputtaa sen pommi sinne B-saitelle. Nyt Xarte siinä spottaa Snaxin. Pudottaa taas siinä sitten. Pomppii Vaneriin vastaan ja varmaan kyllä tosta Xarten
läsnäolon tietää. Neo putoaa Xartelle. Nyt on kyllä Xartella on tosi hyvin tähtäin kohdillaan, mutta se ei nyt vaan oikein riitä tällä hetkellä 3D Maxilla. Xarte 9 fragissa, kun taas Koronilla 5 ja sitten Natullakin ja Stondella vasta 3. Mutta eipä tää niin paljon pysty kuitenkaan pelkistä scoreboardin lukemista päättelemään, mutta sen pystyy päättelemään kuitenkin, että 9-1 peli tällä hetkellä Virtus Prolle ja 3D Max nyt vähän kyllä huonossa tilanteessa tällä hetkellä. Niin, vähän tällä hetkellä 3D Max hävii noin AIM-duelit, että siinä näkyy tietysti se, että Virtus Prolla on ehkä vähän tasokkaampia pelaajia, mutta siis se on vähän hankala, jos kaikki 1v1 hävitään, niin siitä sitten se, että et saa aina rundi alussa sen edun, kun otetaan niitä fightteja. Nyt Sarteset haastaa Dessun kanssa Bialeisia seuraavaksi, mutta ei ota siitä kuitenkaan, tai ei saa sitä fragia. Olisi varmaan mielellään ottanut, jos olisi parempi mahdollisuus tarjottu. Nyt tippuu sitten Neolle siinä. Ja 3D Max taas yhden miehen alivoimalla, mutta eipä tässä nyt säästökierroksella ehkä ihmeitä muutenkaan tehdä. Lähdetään sinne asaittiin kohti ja nyt sieltä Longin puolelta silloin Passa Avin kanssa vastassa. Ei muuta spottaa Koroniin siinä, joka hyppää nyt. Passa, onko vähän myöhässä? No, on vähän myöhässä, ottaa siitä silti Koronin aika helposti. Leikittää Stondea, tiputtaa P250 perään, pommi putoo. Ja nyt Natu yksinään sitten Passaa vastaan, Passa ampuu ohi taas. Oho, ei oo nyt hauikset kohdillaan tänään. On tehty liian rankka penkkipäivä taas jossain välissä, nyt ei osu. Joo, se Passan varmuuksia oli vähän hyppynarua, niin se oli vähän tämmönen kevyempi tällä päivällä, että sitten semifinaali- ja finaalipäivinä niin otetaan varmaan semmonen kunnon pumppi päällä. Joo, ei oo Passalla ei ole nyt kuitenkaan sellainen Kukli-style-päivä tänään, että ei ihan kaikki ei osu ja ihan kaikista paikoista. Ei oo soft timea tällä kertaa. Mut joo, hyvin kuitenkin pysyy saitit lukossa tällä hetkellä ja tästä voi tulla aika ikäväkin lopputulos 3D Maxin kannalta nyt, jos ei saada yhtään rundia näistä 4 jäljellä olevasta. Joo, toivotaan tietysti, ettei tässä nyt ihan silleen kävis. Disturbedi lähtee haastaa sinne, mutta Neo vastassa legittää siinä kaveria tai ampuu aika osuvasti ja Xarte tippuu Snacksille. Se on kyllä vähän huono homma nyt tässä kohtaa. Pommi on täällä Monsterin nurkilla lähellä B-saittia ja kaikki kaverit oli vielä tossa äsken niin melkein tuolla puiston nurkalla ja aika lailla melkein tuossa tuolla A-suoralla, että nyt Natu sitten lähtee sitä pommia kulettaa, mutta 3D Max on pakittanut ihan kauheasti. Disturbedi ottaa Passan pois ja se on hyvä homma. Disturbedi 9 HP tiputtaa vielä Snacksin siihen perään, nyt tarvitsisi vielä Neon osuu. Ei kuitenkaan. Ei millään, ei. Nyt ottaa sitten Stonden Aviin ja 3v3 lähdetään nyt rakentaa tässä. Sitten A-saitti, ei ole, P:lle mennä. No siinä oli Disturbedi poimisen Passan ihan kohtuullisen tyylikkään Dragon Loren. Toivotaan, että tulee lisää niitä Koble-pelejä, niin voitte saada sitten itekin niistä laatikoista niitä. Niitähän tunnetusti saa 95% Koble-laatikoista sisältää Souvenir Dragon Lore Minimal VR. Lopuissa 5% on Fiat Tested. Mut joo. 11-1. 3D Maxilla on vaikeaa. Joo, ei siinä Virtus Pro nyt tällä hetkellä vaan sulkee noin saitit ja sinne ei saada tarpeeksi nopeasti niitä entroja ja ei saada tarpeeksi nopeasti treidattua, niin se on sitten tämmöstä jälkeen CT-painotteessa mapissa. Älkäämme vaipuka vielä epätoivoon. Se, että vaikka 3D Max tämän pelin häviäisikin, niin on myös seuraava, eli sieltä tulee sitten T-lohkon toisen ottelun häviäjä vastaa sitten tämän ottelun häviäjää, mutta onhan tässä vielä kaikki mahdollista. Nyt jos 3D Max tästä vaikka onnistuisi 3 rundia ottaa lisää, niin tämähän näyttäisi jo ihan hyvältä. Katsotaan, onko se nyt sitten käytännössä tässä mahdollista, mutta onhan tää vähän heikkoa, että kun voitettiin toi 4. rundi tai ensimmäinen asekierros, niin sen jälkeen ei sitten olla pysty pistämään yhtään hanttiin, että Virtus on saanut suljettua ihan täysin. Tietysti vähän huonoa tuuriakin käynyt, että Virtus on onnistunut ajoittaa omat peliliikkeet liian hyvin ehkä suomalaisten tuuriin verrattuna. Nyt olisi kuitenkin kaikki 3D Maxin pelaajat hengissä vielä tässä vaiheessa rundia, kun on pelattu
jo yli minuutti tätä kierrosta ja nyt sitten tippuu siellä pelaajia puolin ja toisin taas vielä täysillä heloilla. Siellä on ottanut jo 2 fragia tässä vaiheessa, mutta putosi nyt kuitenkin Stondelle ja nyt sitten Passa ja Snacks joutuu ottaa uudestaan haltuun tätä saittia. Siellä pläntti saadaan kiinni ja nyt sitten vaan Xarte siinä savun reunalla pomppii ja Passa ottaa siitä tasin kaasukoltin. Katsotaan saako aikaiseksi sillä mitä ottaa siitä 1 HP damageen Nadesta ja nyt Xarte lähtee pakittamaan. Tavuttaa sieltä pois Stonden ja lähtee hakemaan Xartea. Pudottaa. Miten nyt siis Stonde? Nyt on itse asiassa mahdollinen Passalla. Ei kuitenkaan onnistu. Stonde hoitaa homman kotiin, mutta eihän tää nyt mennyt lainkaan niin kuin pitäisi 1v3 mennä. Joo, siinä jos Passa olisi, olisi ottanut saman tien pommista kiinni ja heittänyt siitä sen valon eikä sitten päästänyt irti. Niin olisi saattanut jopa ehtiäkin, mutta hyvä, että 3D Max nyt sai tän toisen rundin ja vielä sitten 3, sitten tässä on vähän pelivaraa, että harmi sinänsä, että ei nähdä varmaan kauhean pitkään 3D Maxin CT puolta, ne ei voi sillä perusteella kauheasti antaa tuomioon tästä ottelusta. Joo, mutta niin sitä kyllä äskenkin olisi luullut Nip vastaan Cade Stars matsista, mutta silti siinä kävi silleen, että Cade onnistui vielä hinaamaan itselleen aika monta rundia 9 kierroksia, kun lopulta pääsi Xarte ottaa sieltä Neo, joka pomppii siellä ylähyllyllä ja tippuu siihen tosiaan ensimmäinen puolalainen ja nyt olisi mahdollisuus 3D Maxilla ottaa tästä ehkä nyt se 3. kierros. Siellä on Passa puskenut jo tosi syvälle tonne. Taitaa olla leikkikentällä saakka tällä hetkellä. Ja Xarte ottaa sitä Snacksin vielä pois. Ei parane kurkkia ton muorin ylitte. Siellä on välimaa vastassa. Ei vaan voi yksinkertaisesti. Xarte on nyt kyllä ihan on point tässä matsissa. Joo, hyvin on pelannut ja Passa on nyt puskenut tonne melkein jo T-spawniin asti, mutta 3D Max onnistui siitä kuitenkin menemään jo ohi. Joo. Ja nyt saadaan sitten info, että BL ei olla varmasti tulossa. Ja sinne nyt sitten tippuu Natukin nopeasti, nyt vaan pitää saada suljettua tää A-saitti ihan täysin ja tietysti kun sellainen riski on, että sieltä tultaisiin selustaa, niin huomattavasti vaikeampaa 3D Maxin pelaaminen, mutta katsotaan nyt sieltä itse asiassa nyt sitten Passa tulee vielä selustaa. Koroni nyt sitten valon kanssa siinä vastassa ja tiputtaa Passa. No se on hyvä alku tässä kohtaa nyt sitten suomalaisella ylivoima. Xarte siinä tiputtaa tasin ja nyt sitten nämä Biali jäljellä tippuu Stondelle siinä ja nyt 3D Max onnistuu pelastaa ton rundin, että kun näytti vähän heikolta. Joo, tossa 3v3 mentäessä. Joo, että nyt tästä vielä 4, niin se on semmonen niinku aika ihan ok sinänsä, että tää mappi on kuitenkin aika CT-painotteinen, että siitä sitä kierroksen voiton avulla pystytään rakentamaan sitä CT-puolta, että ei tää nyt niinku ihan toivottomalta kuitenkaan nyt enää 3D Maxin kannalta näytä, kun muutama rundi ollaan tähän saatu kasaan. Ja me ollaan täysin puolueettomia ESL yhteistyökumppaneita, näytetään ihan tasapuolisesti molempia joukkueita, mutta 3D Max nyt vaan näyttää niin paljon mielenkiintoisempia pelitilanteita, että siinä Biali nyt sitten tiputtaa Disturberin 4v5 mennään tässä kohtaa ja puolia ja viimeinen kierros saa vähän synkän alun suomalaisittain, mutta nyt sitten Biali tippuu taas kuitenkin taas sitten kuittaa Koronin pois ja Snacks tiputtaa Stonden nyt enää 2v4, 1v4, Natu tasoittavan voimasuhteita tiputtaa siitä Tasin ja Pasan nopeasti ja nyt sitten Snacks ja Neo Natu vastaan. Neo tulee nyt sit haastaa sieltä mutkan puolelta. Mutta eipä siinä Natu kyllä mitenkään tiedä, että sitä kaveri tulee. Ja hyvä puolisku kyllä nytten puolalaisilta, ei siitä mihinkään pääse. Ja varmaan sanomattakin aika selvää, että nyt pistoolikierros olisi tosi tärkeä 3D Maxille ja sitten siitä pystytään ehkä ruveta rakentamaan. Mutta sen pistoolikierros pitää viedä kuitenkin tähän heti alkuun ja katsoa sitten, mitä se peli lähtee siitä rullaamaan. Joo, se olisi nyt kyllä äärimmäisen tärkeä. Sitten siitä eteenpäin, niin jos Stonde löytää sen jyvän ja muutkin kuin Xarte rupeaa pikkuhiljaa niin kuin heräämään siihen, että hitto vielä täällähän pelataan Major-turnausta, nyt pitäisi niin kuin näyttää lanissa, että oikeasti niin kuin pystytään johonkin. Niin sitten ehkä, mutta kyllähän tuossa niinku 3D Maxin scoreboardi kertoo sen suurimman ongelman, mikä tällä hetkellä tiimillä on. Että
samaan tapaan kuin aikaisemmalla Puolan reissulla, eli offline-karsinnoissa, niin Xarte kantaa ja muut tulee reppuselässä sen mitä kerkee. Nyt ei vaan siellä ei ole Allu, joka olisi mukana sitten osallistumassa talkoisiin. Taneli on vähän vielä ehkä niin kuin unessa, että Disturberin nyt ei ihan kauheasti ole tässä vielä väläytellyt. Mutta VP ei ole helppo joukkue pelata vastaan, että ei sinänsä voi mennä sen taakkeen, mutta pitäisi vaan pystyä niin kuin pärjäämään yksinkertaisesti. Ja tietty etu on siinä, että VP varmasti pelannut paljon enemmän overpasseja ja muutenkin pelannut paljon kauemmin yhdessä ja 3D Max vähän taas uusi joukkue tällä nykyisellä kokoonpanolla. Ja en tiedä kuinka paljon, ei ole ainakaan kauheasti näkynyt noissa virallisissa peleissä overpassia, että vaikea niin kuin siinä suhteessa, kun on aika vähän dataa käytössä, että mille tasolla se 3D Maxin normaali peli tässä mapissa on. Joo, ei olla kyllä tosiaan overpassia paljon nähty, mutta ei ole kyllä VP:täkään, että siinä se vaikea ottaa vertailukohtaa. Tää on justiinsa tätä, kun heitellään näitä tälleen arpomalla. Mut joo. Toivottavasti saatte muuten droppeja kaiken järjen mukaan, teidän pitäisi niitä saada. Ei niitä nyt katsojille ihan joka katsojalle tuu, eikä ihan joka matsista, mutta kuitenkin on linkattu tää striimi siihen, että pitäisi pystyä Twitchin kautta niitä saamaan, vaikka ette pitäisi CS auki, niin niitä pitäisi silti tulla. Mutta joo, nyt sieltä tulee sellainen ihan rehti A-pusku nyt. Puolalaisittain Stonde ottaa siitä nopeen fragis Naxista. Sitten joutuu vähän aimfightiin siinä. Koron kuitenkin kuittaa siitä kaverin vierestä. Tippuu niin sit kuitenkin Bialille siinä. Ja nyt 3v3. Hyvin alkanut kierros muuttuu vähän heikommaksi, mutta edelleen ihan suomalaisten hallinnassa tää tilanne, ja varsinkin kun Xarte tiputtaa sitä Koron, niin nyt sit Disturbed päästää passan läpi sitä saitilta, kuittaa kuitenkin pudottamalla Bialiin ja ottaa siitä vielä passan perään, että siinä Tanelilla meinasi käydä pieni emän mukaan, mutta heräs kuitenkin lopulta. No tiedän, hyvä holdi, että VP teki vaan tommosen ihan perus A-ryysin ja 3D Max Aimi oli tällä kertaa kohdalla ja nyt tietty tärkeä rundi viettää VP Force ja sieltä pistoolit ja suojat ja nyt pitäisi saada sitä pankkeista rakennettua, että pystytään ostamaan tulevilla rundeilla. Joo. Ja hyvin eri tavalla pelaa kyllä nyt taas 3D Max kuin mitä VP pelasi. Silloin VP tosiaan hävisi sen... Eikö hetkinen, meinas hävitä sen kakkosrundi sillä, että puski 4 kaverilla alta päälle. Nyt ei kuitenkaan 3D Max tuu kuin 2 ja on huomattavasti hallitumman olosta tää pakittaminen sieltä. Sieltä pääsee savuilla nyt VP aika hyvin tähän saitille ja vielä kun Neo kuittaa sit Disturbedin pois, niin aika heikolta näyttää nyt kyllä tällä hetkellä. Siellä on Natu Novan kanssa, mutta ei saa kuin yhden fragia. Nyt se Xarte yksinään 4 kaveria vastaan pysäri kädessä. Nyt pitäisi tehdä ihmeet tässä kohtaa. Joo, siinä VP tuli tosi aggressiivisesti hyvillä savuilla ja hyvillä kamoilla. Ja siellä tuolla rekan takana kaveri oli ihan valossa ja sieltä saatiin hyvin tyhjennettyä saittia. VP nyt vähän väläyttelee sitä terroristipelaamista, mikä on sinänsä VP yksi vahvuuksista. Joo, ja nyt on kyllä suomalaisittain synkkää tässä kohtaa. Pojat joutuu säästölle tässä. Ei vaan yksinkertaisesti ole rahaa. Nyt pitäisi uspeilla saada jotain taikatemppuja tehtyä tässä kohtaa. No, kokeillaan nyt sitten tällaista 4 kaverin puskua sieltä alta ylös. Siellä nyt Xarte yksinäisenä miehenä B-saitille ja katsotaan lähteekö nyt sitten ilmeisesti T-spawniin kohti tästä suomalaista. Samaan aikaan toisaalla Xarte on jo ihan dead niin sanotusti siellä B-saitilla ja sieltä tultiin niin kovaa vaan, että ei siinä oikein mitään mahdollisuuksia Xartella ollut pysäyttää. Nyt vaan pitäisi saada niitä exit-frageja tässä kohtaa, mutta katsotaan, Natu siinä onnistuu Neon pudottaa ja se on ihan hyvä alku kyllä. Tippuu siinä nyt sitten kuitenkin heti perään ja Koron yksinään suomalaista siellä savun seassa seikkailee, putoo siis Naxille ja 14-4. Joo, ei mitään ihmeellistä, siinä hyvä kalli VPltä lähteä tonne BL. 3D Maxikin on kyllä vähän stäkkäs väärää puolta mapista. Ja nyt sitten tosi tärkeä rundi, että tää jos hävitään, niin sitten ei oikein ole taaskaan rahaa. Että nyt 3D Max joutuu Forceen nää loppurundit tästä ja aika vaikealta näyttää tällä hetkellä. Toivotaan, että tää nyt tästä kuitenkin lähtee vielä
rullaamaan tää homma. Sieltä nyt sitten on suomalaisilta raavittu kasaa ostoa sen verran mitä on saatu, eli kaikilla mahdollisella ostettu nyt tälle kierrokselle. Pankki tyhjennetty. Ja nyt pitää saada sitten tuloksia aikaa tässä kohtaa. Siellä VPn pelaajat lähtee hiipiin vähän sinne B:n suuntaan ja sieltä nyt itse viimeinenkin lurkkeri Neo kulkee sinne päin. Siellä on Disturbed ja Xarte vastassa, ehkä kuitenkin se 3D Maxin se paras kaksikko ainakin tässä ottelussa ollut. Niin jos sais pysähtymään, mutta siellä Xarte, no ei nyt onneksi ihan kuitenkaan grillaa itteensä siinä tynnyreillä. Stonde ottaa snacksin pois, se on ihan hyvä homma. Varsinkin kun haulikolla sen tekee oikein mukava sellainen nöyryytysefekti vielä siihen päälle. Natu kerkii kiertää kanssa jo. Selkää nyt vielä Disturbedi tanssittaa poikia tässä rampin alla. Ei pääse sinne saitille saakka. Passa kuitenkin kuittaa voimasuhteet 3-3 ja nyt sitten Disturbedin pitäisi saada tästä räkiä pikkuhiljaa. Koron kanssa sillä tanssii, tiputtaa tasia pommin. Disturbedi otti Neo siinä pois ja Koron sitten hoitaa. Passa vielä siitä Vex, saadaan avi pelastettua Stondelle ja hyvä kierros kyllä 3D Maxille. Ja siinä saatiin VP tonne vähän jumiin ja sitten jäivät tonne B-saitin tonne rampille jumiin ja ei siinä oikein mitään. Se oli jo CT voitettu rundi siltä asti kun VP sieltä lähtenyt rotata ja muualle. Mutta tärkeä rundi sinänsä, että nyt saadaan vähän taas hengittää pikkusen aikaa, mutta VP saa kuitenkin ihan hyvä oston tälläkin rundilla. VP nyt itse asiassa niin kuin ilman mitään huolta huomisesta niin ostaa vaan ihan täysiä tässä kohtaa. Katsotaan mitä se nyt onnistuu. Siellä nyt Koron ottaa Biain pois, mutta sitten samaan aikaan joutuu kiiruhtaa aika kovaa tonne kohti suoraa. Eipä sieltä nyt sitten kuitenkaan VP puskenut sieltä suoralta A-saittia kohti. Lähtee kiertää tuolta vessojen kautta sitten mieluummin. A-saitti on nyt todennäköisesti kuitenkin tää puolalaisten kohde tässä kohtaa. Stonde nyt sitten sen Passon Dragon Loren kanssa täällä oottamassa. Siitä taas tulee tähtäimeen, pommi putoo siihen. Vähän yrittää kurkkaa vielä sitä yli, että jos näkyisi jotain. Yrittää porata sitä savuista, mutta ei osu ikävä kyllä tossa kohtaa. Ja putoo siihen nyt Passalle. Snaxi saa läntin kiinni ja nyt sitten Disturbedi putoo sinne. Neo ja Snax vastaan Xarte ja Natu. Ja VP:llä on nyt tosi hyvät afterplant-paikat, on tosi vaikea riitääkin 3D Maxilla. Savun kanssa tullaan, Molotovi vielä perään, Natu putoo siihen kuitenkin. Xarte defusaa ja putoo siihen Neolle. Match point. Siinä vaiheessa kun saadaan plantti tosiaan tolle puolelle, niin se on tosi vaikea riiteikkaa, vaikka siinä 3D Maxilla oli kyllä kammat, mutta VP pelasi järkevästi sen eikä siinä ollut kauheasti tehtävissä. Ja nyt on kyllä 3D Maxilla aika tekemätön paikka, siellä joudutaan ostaa taas ihan kaikella mitä on. Ja eikö siellä nyt itse asiassa, joo ollaan sitten tuo Hudi vaan vähän hitaasti reagoineet, että Stondella olisi ollut vielä rahaakin, mutta ei sellaista nyt herranjestas täällä voi tapahtua. Nyt sitten Disturbedi on tällä vessolla odottamassa, jos sieltä puolalaisia puskee. Ja kyllähän sieltä tulee Stonde kanssa. Sieltä pomppii konnektorista ylös. Disturbedi ottaa siitä tasin pois. Melkein saa vielä passan pudotettua perään. Eipä lopulta osu sitten kertaakaan siinä passaa. Ja nyt on A-saitti ihan apposen auki siellä. 3D Max joutuu nyt ryntäämään sinne, että kerkee vielä pitämään kiinni saitista. Sieltä tullaan savujen ja valojen kanssa. Ja Xarte siellä nyt sitten oottelee tässä ison laatikon takana. Että mistä löytyisi puolalaista, no ei ainakaan siitä. Ja Stonde ottaa siitä hyvä fragin, kyllä 5-7 tippuu kuitenkin ikävä kyllä siitä perään Neolle. Ja nyt sitten Natun ja Koronin pitää vaan nyt onnistua pelastaa tää tilanne jollain. Aika tekemätön paikka. Mut Koron tulee sieltä kuitenkin, pudottaa ensimmäisen kaverin, ei osu sinne Snaxiin ollenkaan. Passa käy siivoamassa Natun pois ja se on sitten GGVP 16-5. VP vie tän pelin. Joo, kyllä tässä ihan selvä tasoero näkyy, että harmi ettei 3D Max
päässyt aloittaa CT-puolella, että sitten olisi voinut olla ehkä vähän tiukempi peli, mutta Virtus Pro CT-puolella kyllä juosi karkuun aika lujaa, ja sitten Tero-puolella ihan hyviä rundeja, että ei siinä oikein 3D-maksilla ollut mitään mahdollisuutta missään vaiheessa. Joo. Aikataulun mukaan tämä 3D Maxin seuraava matsi alkaisi kello 10, niin sinne on vielä 50 minuuttia. Siinä mä en ihan usko, mutta katsotaan, että miten käy. Mutta mä laitan tuohon